Tervetuloa mun Journals Club-esitykseen ja mennään aika pitkälle nyt kyllä sinne nahkan alle, hyvinkin syvälle. Kestävien ja nopeiden ja hybridisolujen mukautuminen harjoittelua aiheena. Ja tässä niin, alkuun niin palautus mieleen tai sisäänheitto varsinaiseen aiheeseen, että missä se liikkeen alkulähde on. Ja lihassolu on se, mikä tuottaa liikkeen. Jopa 30 senttimetriä pitkiä voi tällaiset niin luurankolihakset olla. Ja ne on, jos elektronmikroskoopilla kuvataan, niin poikkijuovaisia, joka tarkoittaa sitä, että noin 2 millimetrin pituisia sarkomereja, niin, jotka sitten on nyt levyllä yhdistynyt toinen toisiinsa joko. Ja tällaisia niin sarkomereja on sitten useita rinnakkain ympärillä ja pituisuudessa, että niitä on todella valtavasti siellä yhdessä pienessäkin lihaksessa. Ja kuvassa näkyy, otetaan vielä oman pointerin. Se osoitin tuolta noin, näin se löytyy. Joo. Ja sarkomerit on sitten sarjassa ja rinnakkain. Ja lihassolut, ne on itse asiassa näin kimppuina, lihassolukimppuina siellä lihasmassassa. Ja kimppujen sisällä siellä on erilaisia lihassoluja. Vaikka ne on saman kimpun sisällä, niin sinne tulee tosiaan näin eri lihassoluihin saattaa tulla hyvinkin erilaista hermorataa pitkin käsky. Ja sitten mennään vielä syvemmälle, niin lihassolun supistus tapahtuu tuolla sarkomerin sisällä. Tuossa on yhdestään sellainen kaaviokuva. Siinä on se, että siellä sarkomeria sieltä otetaan yksi esille ja se on tällainen, aivan niin kuin 2 sylinteriä olisi vastakkain ja ne on aktiiniproteiinia ja sitten sen sisällä on tällainen myosiiniproteiini. Ja ne muistuttaa aika pitkälle, niin kuin olisi 2 pulloharjaa varrestaan yhdistettynä toisiinsa. Ja sitten kun riittävän kova sähköinen aktiopotentiaali tulee sinne lihassolun pinnalle tai motorisen yksikön pinnalle, niin tämä myosiiniproteiinin raskasketjuiset rakenteet, ne tarrautuu kiinni siinä aktiinin sisäpintaan ja vetävät sen noin 2 millimetriä pitkän sylinterin tiiviiksi läjäksi. No sehän ei varmasti näy tässä, niin että niitä pitää olla hyvinkin useita satoja tai tuhansia tällaisia niin lihassoluja täytyy supistua yhtä aikaa, että me nähdään sen nahkan pinnalla lihassupistuksena. Tuo supistumistapahtuma on aina samanlainen. Supistus tapahtuu aina 100% tai ei ollenkaan. Joten tämä käsky, motorinen kuorikerros tuolla aivoista, niin se jo päättää etukäteen, että kuinka monta lihassolua tai itse asiassa motorista yksikköä täytyy ottaa käyttöön, jotta haluttu tehtävä saadaan toteutettua. Ja työn tekee tosiaan tämä myosiinin raskasketjurakenne. Siellä on myosiiniproteiinia myosiinisäikeinä. Siellä on 1, 2 tai 2A tai 2X, aivan niin kuin lihassolun määrityksessä on ollut käsityksenä, että tyyppi 1, 2A ja 2X. Ja tämä myosiini raskaketjurakenne niin määrää hyvin pitkälle sen, että näiden poikittaisiltojen muodostumis- ja supistusnopeuden. Tämä 2X on ainakin yli 10 kertaa nopeampi siinä voimantuotto aloituksessa kuin tämä hitain kestävin tyypin 1 lihassolu. Ja lihassolut ovat tosiaan erityyppisiä.
tummat. Tässä on, niinku, tässä on nyt kuvattuna sellainen hyvin perinteinen 700-800-luvulla käytetty menetelmä, missä lihasnäytteistä otetaan siivu ja sitten sinne laitetaan niin sellaista emäksistä kittiä, jolloin sinne imeytyy, niin tuohon oksidatiivisiin soluihin imeytyy enemmän sitä ainetta kuin tai oikeastaan, että mitä enemmän se on oksidatiivisia ne solut, eli pystyvät tuottamaan hapen kanssa ATP:tä, niin sitä tummemmiksi ne värjäytyy. Ja tuossa on kuvaajana kuvaussakin, että siellä hyvin tummia soluja on, jotka on ihan varmasti sitten sitä tyypin ykkösmallia. Ja sitten on näitä vaaleita, jotka on enemmän niin kuin anaerobisia energiantuotolta, ja ne on hyvinkin vaaleita tuolla. Ja sitten oli aikanaan hyvin paljon erilaisia menetelmiä, että milloin tuo vaaleusasteen mukaan pystytään sitten määrittämään, että onko kyseessä 2A vai 2X tyyppiset solut. Mutta lisäksi näiden puhtaiden solutyyppien lisäksi joukossa on hybridisoluja, joiden rakenne sisältää sekoituksia. Eli ne myosiiniviiperisäikeet siellä lihaksen siinä sarkomeerissa, niin siellä onkin erilaisia. 1, 2A ja 2X eri tavalla sekoittuneena. Ja tuossa on kuva, se on vähän eri lailla. Tämä nykyään hyvinkin eri tavalla määritetään lihassolutyyppiä. Eli siinä laitetaan lihassolunäyte geelipinnalle, ja koska näiden proteiinien molekyylipaino on erilainen, niin ne hitaammat raskaimpina valuvat pohjemmalle, ja sitten nämä jalommat muodot sitten jää pinnempaan. Ja siellä sitten on joitakin soluja, yksittäisiä soluja, joissa on jopa kaikkea näitä 3 muotoa on siinä näytteessä. Mutta hybridisoluissa valtaosin on tämmöisiä, että ne on niin 2 erilaista. Osa lihasoluista on kyllä sitten myös inaktiivisia. Jos ei tarvitse käyttää, niin niitä ei otettu käyttöön. Ne on nukkuvia soluja. Ja tyyppi määräytyy jo keskushermostossa ja isosti perimän suomaa. No sitten varsinainen journal, mikä mä tästä pongasin, niin vuodelta 2021, että voiko lihassolu muuttua. Ja sitten sen muutoksesta vähän niin kuin taustoja. Ja sitten mulla on sen verran meni lapasesta, kun tein tätä esitystä, niin mä arvelin, että kuulijakuntaa kyllä ei alkaa tulla, jos mä pelkään tämän artikkelin tässä esittelen, niin luottaan pois työntävä fiilinki. Niin mä menin tämän review-artikkelin lähteisiin ja tein niistä sellaisia koosteita. Saan nähdä, miten onnistun. Ekana siinä oli tätä lihassolun määritystapoja, eli tässä on tämä happea sitovien entsyymien määrä mukaan. Tämä on se, sanotaan nyt, että perinteinen vanha tapa. Silloin 90-luvun alussa, kun mä liikunnalta kaiken oppineena valmistuin, niin tähän me luotettiin hyvin pitkälle. Ja aika paljon meillä suomalainen valmennusoppi esimerkiksi perustuu siihen, että kuinka hyvin sinne happea tulee sinne lihakseen. Niin sillä perusteella siihen perustuu valmentaminen tai sitten se, että perustelu, että miksi joku ei jaksa. No, 90-luvulla alkoi tulla jo tällaisia erilaisia määritystapoja, niin kuin lihassolun homogeenimäärisyys, jolloin tällöin alettiinkin määrittää sitä, että kuinka paljon näytteessä on sitä myosiiniproteiineja, eri isoformeja. Ja tässä on ensimmäinen tapa, mikä on homogeenimääritys, eli käytännössä on sellainen, että lihassolunäyte otetaan, petrimaljassa se sitten jauhetaan yhdeksi samaksi muusiksi, ja sitten laitetaan sinne
niin SDS Page Gelin päälle ja nähdään, että kuinka se materiaali sitten siellä, niin kuinka syvälle se materiaali sitten siinä geelissä laskeutuu. Nämä kestävimmät paluu pohjimmaiseksi, sitten niin 2A jää siihen välitilaan ja sitten nämä 2X jää aika tavalla pinnalle. No, tämän etuna on se, että päästään tosiaankin siihen liikkeen alkulähteelle. Ja oletuksena on tietysti, että sitä massasta, mikä on analysoitu, niin sen mukainen olisi sitten tämä jakauma. Mutta edelleen niin tuo tyypitys menee aika tavalla karkeasti, 1, 2A ja 2X. No, samaa menetelmää modattiin vähän myöhemmin 2000-luvulla alussa. Ja niin, nyt sieltä nypittiin siitä näytteestä yksittäisiä soluja. Esimerkiksi tutkimuksissa, missä tehty tällaisia yksittäisiä soluja, viety siihen geelimassan päälle ja katsottu, että miten ne jakautuu sinne. Niin näitä näytteitä saatetaan ottaa 300 000 solua. Ja niiden perusteella tehdään sitä määritystä. Ja siellä edelleen on näitä perusmuotoja, puhtaita muotoja, tossa ja tossa. Mutta niiden väleissä on tällaisia hybridisoluja, joissa ilmenee 2 viereistä myosiiniproteiinimuotoa. Tai sitten erittäin harvassa tapauksessa kaikkia 3. No, tämä menetelmä tässä kuvasin nyt aika pelkistetysti. Tämä on niin kuin Kalle Päätalon Koillismaa kirjasarjalta esiteltynä 100-sivuisena pokkarina. Mutta jotenkin näin se tapahtuu. Että tästä nykyään lihassolumääritys on siirtynyt hieman jalostuneempiin tapoihin. No, tällainenhan se lihassolujen koko kirjo sitten nykyään on, että tästä ja tästä on siirrytty siihen, että täältä löytyy näitä hybridisoluja. Ja Hennemanin prinsiipin mukaisesti lihas aktivoituu aina siten, että se tyyppi 1, mikä kaikista on kestävin ja sitten myös niin, jonka aktivointikynnys on alhaisin. Se syttyy ensin. Jos intensiteetin tai valman tarpeen mukaan tarvitaan enemmän, niin otetaan käyttöön niitä 2A ja niiden välissä olevia hybridejä. Ja sitten lopussa jopa sitä 2X ja hybridimuotoa sitä ennen. Ja näitä hybridisoluja on itse asiassa, niitä on sellainen 25% jopa enemmän lihassolumassassa. Ja sen etuhan on siinä, että se sujuvoittaa entisestään voimantuottoa. Jos meillä on vain 3 eri tyyppiä siinä lihaksessa näitä, niin se olisi sellaista se olisi niin kuin porrastettua voimantuottoa. Mutta tuo tekee niin kuin sujuvammaksi, muutimmaksi voimantuoton, kun siellä on näitä hybridisoluja. Lisäksi nämä hybridisolut itse asiassa siihen harjoitteluun reagoivat herkemmin kuin nämä puhtaat muodot. No miten? Kestävyys. Tässä on niin tämmöinen 16 viikon maraton koululaiset. 4 harjoitusta per viikko. Oliko muistaakseni 25-30 kilsaa viikossa juoksu. Ja lihassolut näytteet otettiin tällä 3. menetelmällä. Eli yksittäisiä solusiivuja sieltä analysoitiin. Siinä on niin vastuslateraalis, eli tuossa eturedessä hyvin paksu lihas. Ja tuossa, kuten näkyy kuviosta, niin ykköstyypin solujen proteiinipitoisuus kasvoi, välimuotojen kanssa, mutta sitten 2A, välimuodot 2A, 2X ja no X:iä heille ei ollutkaan käytännössä, niin ne pieneni. Sillä kesti tuommoisen 16 viikon kestävyysharjoituksen myötä.
Ja tuossa on hyvä muistaa nyt, että se on 16 viikkoa kestävästä ajanjaksosta oli kyse, eli se on 3 kuukauden projektista heille. Soleus, mikä on täällä pohjelihaksista, se on käytännössä, voisi sanoa, että se on just se seisomalihas. Että se gastrocnemius on sitten se, joka aktiivinen ja dynaaminen on liikkuessa ja juostessa. Että soleus on sellainen, joka on aktiivisena sen silloin, kun me pysytään paikallaan tai sitten laustellaan ees taas. No, entä jos pitempään treenataan näin? Tässä on yksittäinen case study, 32-vuotias ultramaratonari mies, minkälainen oli lihassolujakama hänellä. Niin, näihin maraton koululaisiin verrattuna ykköstyyppiä aika paljon, ellei näitä hybridisoluja tässä välissä, jotka tosiaan niin reagoi harjoittelun kyllä helposti, että se niin sen ajanjaksonsa mukaisesti ne siirtyy jompaan kumpaan suuntaan. Ja sitten täällä nopeitten puolella, niin täällä onkin aika paljon hiljaisempaa verrattuna vaikka heihin. No, sitten maastohiihtäjiä. Hieman niin kuin erilainen kuormitus tulee, että jaloille se on pitempää voimantuottoa, käsille sitten trigeps brachii, niin se on täällä nyt tämä kyynärnivelin ojentajalihas, niin siellä voimantuottohetki on hyvin paljon lyhyempi. Ja tässä on käytettynä sitten sitä lihasnäytteen homogeenisuusmittausmenetelmää, eli näitä välinuotoja ei valitettavasti ole. Mutta se näkee sen, että niitä ykköstyyppiä on huomattavasti enemmän jaloissa kuin käsissä. Ja täällä niin kakkos-A-tyyppiä sitten just päinvastoin. Se ottaa sen harjoitettavuuden ja harjoittelun erilaisuuden. Ja tuossa olisi myös niin kuin tartuntapintaa esimerkiksi harjoittelemiseen. Mutta näiden Örtebladin jutussa, niin he kun mittasivat myös sitten sitä niin mitokondrioiden määrääkin esimerkiksi niin nämä kun on maailmancupissa menestyneitä, näin 10, siellä oli maailmancupissa menestyneitä arvokisoissa kilpailleet jopa mitalisteja tässä mieshiihtäjien joukossa. Niin heidän mitokondrioiden tilavuusprosentti sekä kapillaarimäärä niiden solujen ympärillä oli samat käsissä ja jaloissa. Eli vaikka täällä oli tätä 2A:ta enemmän, niin sitä huolimatta sitä mitokondriomäärää ja sitten sitä kapillarisaatiota, mikä tuo happea ja vie kuona-ainetta siellä lihassolusta, niin sitä oli olemassa. Ja tämän ansiosta siellä oli myös sellainen tietynlainen stamina oli aika hyvä. Ja siitä huolimatta niin nämä kakkostyypin myosinissäikeitä oli, vaikka niitä oli enemmän, niin ne oli myös sitten 2A-tyypit oli suurempia käsivarsissa kuin jaloissa. Ja vielä pitemmästä seurannasta ja vertaisseurantaa, kaksostutkimus. Tämä on nyt 52-vuotiaat veljekset. Ensimmäinen oli urahtanut triathlonin jossain vaiheessa, hyvinkin aikaisessa vaiheessa. Oli liikunnallinen jo lapsuudesta lähtien verrattuna sitten tähän oman velipoikaansa, joka oli liikunnallisesti aika passiivinen. Niin 52-vuotiaana, kun heiltä oli näytteet otettuna, niin tämä passiivisemman velipojan nämä lihassolutyypit vastasi aika tavalla sitä, mitä niin kuin normi aikuisella miehellä on. Mutta sitten veli, joka oli triathlonisti, niin tässä näkyy huikea ero tänne ykköstyyppiin. Huomattavasti vähemmän näitä hybridisoluja. Ja
molemmilla aika hiljasta täällä taas tässä jalommassa osastossa. Ja sitten taas 2A-solut, niin siellä oli niin tällä passiivisella veljellä, niin prosentuaalinen osuus oli jo isompi. Ja myös hybridisoluja, tällä passiivisemmalla näistä veljeksistä niin enemmän. Eli siellä oli sellaista siirtymävaraa enemmän käytettävissä, jos kuormittuminen muuttuu ja muutos on useiden kuukausi, yli 3 kuukautta pitkään. Se toisaalta taas sitten tämä triathlonista harrastava, niin se on jo aikansa myöten käyttänyt jo sen ne hybridit, että ne on pikkuhiljaa ruvennut siirtymään sinne vuosien saatossa tuonne kestävämmästä tyyppisiksi ja liimautuneet myös kestäviksi. Mentiin väärään suuntaan, näinkö tässä pääsi käymään. Entäs jos viritellään kuntoa sitten kilpailutapahtumaan? Tässä niin, on kyseessä 3 viikon tapering, eli tuommoinen kunnon piikkaus yliopiston kestävyysjuoksija poikia lihassolun jakaumaan. Ja, niin, kyseessä on 6 juoksijaa, kun tässä oli, ja 70 milliä kiloa kohti minuutissa oli niin hapeuttokyky, että ne on varsin hyvin harjoitelleita poikia. Ja NCAA:n maastojuoksun mestaruuskilpailuihin valmistautumassa. 3 viikon harjoituksella, jolloin harjoitusmäärä vajasta 80 kilometristä putosi puoleen, niin tässä näkyy, että niin mitään ei tapahtunut tässä myosiinin rakenteissa. Eli 3 viikkoa on liian lyhyt aika, että saadaan vaikutusta. Mutta sen 3 viikon tapering aikana, niin tämä kakkostyypin, 2A-tyyppi, niin sinne sitä kasvutekijää tuli sen lisääntyneen levon ja muuttuneen, keventyneen harjoittelun ansiosta. Sen verran enemmän, että siellä nämä geenientsyymit muuttuvat enemmän ruokkimaan sitä lihassolua kasvamaan isommaksi. Ilman, että siellä tapahtuu siinä myosin rakenteessa muutosta. Siellä IGF, insulinin kaltainen kasvutekijä, ja myostatiini, joka rajoittaa lihassolun kasvua. Jos myostatiinin määrä kasvaa, niin silloin se hankaloittaa, tämä hillitsee lihasmassan kasvua. Ja sitten taas jos myostatiinin määrä pienenee, niin silloin ikkuna aukeaa lihassolun kasvu. No, 9% muutos 2A-tyypin solujen voimantuottotehossa johti 3% parempaan testijuoksutapahtumaan tulokseen. Ja jos enää tuosta sanoin äsken statiinista, myös statiinista, että se on sellainen tekijä, joka lihassolun lihassolun kasvua säätelee, eli sieltä lähetti-RNA käy tumasta hakemassa reseptin, että miten nyt reagoidaan, ja sitten tumasta kirjoitetaan resepti, että tällaiseksi on muuttunut tämä tilanne, niin tällaisella mennään, ja sitten lähetti-RNA vie sen sinne sytoplasmaan, sinne solunesteisiin, ja siellä sitten siirtäjä-RNA käy lukemassa, että tällainen ostoslista pitää käydä hakemassa, ja se käy hakemassa sitten ne kyseiset aminohapot sitä ympäristöstään ja vie sitten sen ribosomeihin, jotka tekee sitten siellä sen, jossa sitten ne varsinaisesti ne myosiini, niin nämä proteiinit luodaan niistä aminohapoista. No sitten jos ihminen pääsee itse sorkkimaan sitä jalostustoiminnalla, jos myostatiini poistetaan kokonaan, niin pelkää sinne härkä esimerkiksi tässä, että on se kasvaa koko ajan vaan lihasta. Nykyään näillä
näiden ongelma on se, että niiden luuranko ei kestä sitä lihasmassan painoa siihen mennessä, kun ne on teuraskypsiä. Että osataan me tehdä muutakin kuin seinäjosseita mopseja. Ja tuossa päästiin jo tuohon lihasolun tehoon enemmän käsiksi. Niin tässä on kooste noista muutamasta tutkimuksesta, missä niin lihasolun tehoa on, tai noiden lihassolujen jakaumaa kontra urheilulaji verrattuna. Eliitti sprinteri, se on maailmanennätysjuoksija 110 metrin aidoista, jolla oli pitkä 15 vuotta maailman huipulla ura. Kestävyysjuoksijat, melkein 100 kilsaa viikko mallia olevat kuntojuoksijat sitten vähän silloin tällöin juosseempia. Kilpauimaritten nämä 6 uimaria, miesuimaria, joilta otettiin sitten näytteet, mutta sitten taas sitten pääkilpailun valmistautumisen ajanjakson jälkeen voimaharjoitelleet ja kuntoilijat. Kuten näkyy, niin voihan tämä olla, tämä 2X on näin paljon, niin siinä on varmaan geneettistä perimää hyvin paljonkin kuvassa mukana. Ja se näkyy siinä lihassolun voimantuoton tehossa. Ei nämä niin kuin millään pärjää tälle. Ei edes kovasti tai paljon harjoittelemaan. Siinä mielessä niin tällaisen ei tarvitse harjoitella voittaakseen tätä pahnan pohjimmaiset. No entä sitten tämmöinen hyppely- ja pikajuoksuharjoittelun vaikutus? Tässä 8 viikkoa, sanotaan, että sellainen hyvin kuntoilleita kavereita oli niin hyppimässä niin 3 harjoitusta per viikko. Ja niin, muutos oli aika olematonta lyhyessä ajanjaksossa. Varmaan jo senkin takia, että kaverit on joutunut opettelemaan ensimmäiset viikot sitä hyppimistä. No sitten tässä on nyt yhden maan miespikajuoksijan maajoukkueen urheilijat, kun harjoituskausi alusta niin 3 kuukautta eteenpäin, niin siinä taas on se homogeenisuusmenetelmä ollut käytössä etupäässä. Sitten niin nämä 2A ja 2X on sitten eroteltu vielä toisistaan yksittäisinä näytteinä. Niin siellä niin tämä kestävin solutyypin määrä putosi jopa tilastollisesti merkittävästi. Ja sitten taas tämä 2A ja niin lisääntyi. Ja se lisääntyminen tuli etupäässä ehkä siitä, että nämä hybridisolut siirtyvät 2A, 2X hybridisolut siirtyvät sinne 2A suuntaan. Ja tuo 2A on aika suotuisa suunta harjoittelulle, että melkein minkälainen mikä harjoitusmuoto tahansa, jos edetään ihan puhtaasti kestävyysharjoitteluun, niin se harjoittelu johtaa tuohon 2A-tyyppiseen. Voimaharjoittelu. Voimaharjoittelu on kumminkin, tämä näyttäisi olevan, että se on suhteellisesti enemmän niin kuin kustannustehokkaampi keino kuin jotkut lajispesifit harjoittelut sen niin kuin lihassolujen ja sitä kautta lihasten tyypin updateaamiseen tai upgradeaamiseen. Ja harjoittelun moodilla on väliä. Siinä on räjähtävät pallistiset liikkeet ylävartalolle. Eli etuneopunnerus, missä käytettiin hyvin vahvasti sellaista joustoliikettä. Niin täällä näkyy selvästi, että niin täällä tämä kestävien määrä pieneni 6 viikon harjoitusjakson aikanakin jopa. 2A taas lisääntyy, niin kuin äsken kerron, että tämä on hyvin
sensitiivinen harjoittelulle. Ja täältä nämä jalommat muodot säilyy samana. Kun taas sitten hypertrofisella maksimivoimaharjoittelulla kestävien solujen määrä säilyi, 2A lisääntyi aika tavalla rinnan kuin edellisen kanssa, mutta nämä 2X, niiden määrä putoaa. Ja vaikka tulee räjähtävämpi, niin ei tule vikkelämpi. Tässä on aika massiivinen harjoitusperiodi tässä alimmassa, jossa 3 kuukauden voimakestävyydestä hypertrofiseen maksimivoimaan progressiivinen eteneminen oli. Ja se oli niin kuin harjoitusohjelmanakin se oli tosi fiksusti rakennettu heille. Ja sitten sen jälkeen, kun he olivat harjoitelleet sen 3 kuukautta, sitten 3 kuukauden ajan sanottiin, että nyt lopetatte nyt sen, että palaatte niin kuin normaaliin arkeen, ettekä tee voimaharjoittelua. Niin tässä näkyy tämä muutos, mikä on aika pieni täällä kestävien solujen osalla. Sitten taas täällä harjoittelu aiheutti sen, että 2A solujen lukumäärä kasvoi. Täällä ei tapahtunut mitään. Ja 2X, niiden määrä putosi. Sitten kun he olivat 3 kuukautta ollut tavan tanskalaisia miehiä, niin sitä seurasi aika mielenkiintoista se, että tämä 2X-solujen ylipuustautui ja niiden määrä on suurempi kuin jälkeen tämä 3 kuukauden voimaharjoitusperiodi tai ennen sitä voimaharjoitteluperioodia. Tosi lihassolujen koko on pieni. No, genetiikkakin on vaikutuksessa, mutta tässä on ensin hyvä kuva siitä, että kun nais- ja miespainonnostajia Amerikan Yhdysvalloista, niin siellä voisi sanoa ensimmäisenä se, että sukupuolella ei ole väliä. Mutta se, että millä tasolla kilpailee, niin sillä on. Eli täällä on nämä World Championships Femalesit ja National Championship Femalesit ja National Championships Malesit on ihan alemmat. Niin siellä näkee sen, että ensinnä, että lihassolun näytteessä lihassolujen koko oli suurempia kuin mitä tunnetuissa tutkimuksissa on julkaistu. Ja sitten tämä 2A määrä, tämä on äärettömän iso verrattuna mihin tahansa muuhun urheilijaryhmään tai niitä tavan ihmisiä. Ja kyseessä ei ole kumminkaan sinne vikkeleyslaji, niin 2X loistaa poissaolollaan. Sitten mennään toisen tilanteeseen. Tässä on pitkällisesti harjoitellun maailmanennätys myös pika-aiturista. Miesten pika-aitojen maailmanennätys. Urheilijan solutyypitys. Ja 15 vuotta kilpaili maailman kärjessä. Niin kyllä siellä varmaan myös harjoittelulla vaikutus, mutta oikeusulla harjoittelulla, mutta myös se, että niin täällä 2X-solujen määrä, se on aivan iso. Se on 4-kertainen suurin piirtein verrattuna tavan ihmisten aineistoon, mitä on olemassa. Ja lisäksi nämä solut, hänelläkin sitten, kun ne oli hyvin reaktiivisia harjoittelulle. Et sitten sillä hyvällä harjoittelun suunnittelullakin on vaikutus myös tuohon, niin kuin tuossa vähän aikaisemmin sanoin sitä, että koska
on tuossa tanskalaisryhmän tutkimus, missä yksittäinen hermostollinen maksimivoiman harjoitusta, yksittäistä hermostollista maksimivoiman harjoitusta seurasi se, että sinne 2X-tyyppisten lihassolujen siinä lähetti RNAn reseptistä puuttui kaikki ne tekijät. Se oli tavallaan suljettuna kokonaan käytöstä, ne 2X. 4 mittausperiodilla oli 1, 2, 3 ja 4 vuorokautta harjoituksen jälkeen. Vielä 4. vuorokautena näytteestä puuttu nämä. Ja jos niitä käytetään, niin niiden latautuminen, palautuminen kestää hyvin pitkään. Ja esimerkiksi halvaantuneen ihmisen siinä halvaantuneessa raajan lihaksissa, niin siellä 3-5 vuoden kuluttua se on 40% ylöspäin pelkästään 2X-tyyppistä lihassolua. Mutta ne totisesti ne on käyttämättömiä ja ei mitenkään toiminnallisia. Harjoittelutauko. Näin käy. Tuossa oli kooste 2-4 viikkoa, tämä meta-analyysi, missä 2-4 viikkoa oli tarkoitus seurata. Tämä sellaiset tutkimukset, missä oli 2-4 viikkoa harjoittelemattomuutta takana. Niin suhteellinen osuus ykköstyyppi soluja pieneni ja 2X-tyyppisten määrä lisääntyi. Ja mikä oli mielenkiintoista oli se, että näiden kestävien solujen poikkipinta-ala säilyi samana. Eli normaali päivittäinen arki riitti ylläpitämään näiden ykköstyypin solujen koon. Mutta sitten vaikka 2X ja siihen määrä lisääntyi ja 2A säilyi samana, niin nämä nopeimpien lihassolujen koko pieneni. Ja tässä on siinä levolla on hyvä merkitys näiden nopeimpiin soluihin ja sitten kolikolla on myös toinen. Ja viestiä valmentaja katsomaan tällä lailla, että tahdollisissa lihaksissa on erityyppisiä ja tyyppi voi muuttua kuormituksen myötä. Kyseessä on pitkän välin muutos, kuukausista vuosia. Mutta joku viikkojen mittaisella taperingeillä voidaan pikavoitto ottaa, mutta se ei muuta sitä lihassolun rakennetta. Mutta kun ainoastaan se, että paljonko siellä on vaatunut sitä lihassolun kasvua. Ja herkin vaikutus on tähän 2A, mikä on aika hyvä tietoa ainakin joukkuelajeihin, koska siellähän tarvitaan siinä heidän työkalupakissa aika monta erilaista jakoavainta ja työvälinettä. Niin kaikki fysiikkaharjoittelu, niin se osuu oikeaan osoitteeseen. Ja se myös sitten, en mitään luokkasotaa halua stimuloida, mutta kannattaa harkita myös välillä aina, että onko ne kaikenlaiset erilaiset kikkaharjoitukset tai oudot liikkeet, tai kivan näköiset liikkeet Instassa, onko niitä hyötyä? Olisiko ihan aika pelkistetylläkin harjoitteella päästä ominaisuusharjoittelusta, jotta sitä lajia tai lepoa voitaisiin enemmän tehdä. Ja poikkipinta-alan kasvu tapahtuu nopeasti, se on viikkojen kyse, mutta ilman sitten solutyypin muutosta. Ja solutyypillä on merkittävä vaikutus motoristen yksiköiden voimantuottotehoon. Kiitos.